Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa tänä päivänä jälleen kerran uudelle videolle ja uuden systeemin pariin. Eli meillä on tänä päivänä haaste. Meillä on käytössä tänä päivänä Antonov AN-225 kone, joka on tämä ukrainalaisten tuhottu maailman suurin lentokone. Ja tää on modi tää kone. Tämä ei ole se, mikä saa ostettua 20, vaan tämä on ihan puhdas modi. Tämä ei ole ihan niin hyvä, tai itse asiassa tämä ei ole oikeastaan kauhean hyvä. Mutta silti kuitenkin toimiva. Toimiva siihen, mitä tänä päivänä tehdään. Eli me lähdetään Vaasan kentältä, me lennetään ensimmäisenä Seinäjoelle, koska Seinäjoella on suurin kenttä. Kokeillaan saadaan, kun laskeuduttua tämä kone siihen. Sen jälkeen lennetään Kauhajoelle, joka on todella pieni kenttä myöskin. Lamimaan lentokenttä, niin se on aika naurettava. sinne kokeillaan laskeutua tällä Antonovilla. Ja sitten viimeisenä Kalajoki, joka ei ole kuin periaatteessa hiekkatie. Niin. Mutta se, että kokeillaan Seinäjokea ensimmäisenä, koska Seinäjoki nyt on kuitenkin sillä lailla, että Seinäjoelta lähtee isompiakin lentokoneita ja myöskin sinne laskeutuu isompia lentokoneita, niin se, mutta kuitenkaan se ei ole mitään luokkaa Helsinki-Vantaa, että se on kuitenkin siis pieni kenttä, niin siinä mielessä kokeillaan ensiksi Helsinki-Vantaata, Seinäjokea, että kuinka se saadaan laskeutumaan sinne. Ja nyt sitten siitä vielä, että mulla on modeja käytössä, mulla on ne FS Realism-modi, joka antaa myöskin vapauden kävellä koneen ulkopuolella, jos haluaa ihan niin kuin Volgoround-tyylillä. Harmi vain, että tämän Antonov-modin kanssa se ei toimi, tai siis se toimii, mutta se ei piirrä mitään muuta kuin pelkän käpiinin sisäpuolen siihen ulkokuvakulmaan. Että se on niin kuin erittäin harmillinen, mutta sitten niin kuin sillä modilla käyttäessä, mutta kuitenkin ulkokuvakulmaa voi käyttää niin kuin normaalisti. Mutta niin kuin esimerkiksi Airbusissa toimii aivan täysin ja niin kuin monessa, tai niin kuin kaikissa muissa, mitä täällä nyt on näitä alkuperäiskoneita, paitsi tämä on jotenkin päin persettä tehty. Ja sitten on vielä niin, että mulla ei siis, pelihän käyttää alkuperäisesti Bingin karttoja, niin nyt mulla käyttää Google Mapsin karttoja. Jotenkin sillä lailla Google Maps on ehkä kivemman näköinen kuin mitä toi Bingi. Google Maps on ehkä enemmänkin semmoinen aidomman näköinen kuin mitä Bingi. Ja se on hyvä modi, koska se ei kuormita peliä millään tavalla. Se pyörittää vain taustalla ja lataa karttakuvaa, mutta se ei kuormita peliä niin kuin millään tavalla. Mutta lähdetään, otetaan tosta kone, Vaasan runway, ja otetaan tuolta, etsitään sieltä Seinäjoki. Noin. Ja runway 16 ja runway 14. Ei mitään muuta kuin menoksi. On se iso kone, herran jumala, katsokaa nyt. Siis Vaasakin on tietysti kyllä pieni kenttä, mutta siivet ulottuu aivan järkyttävän paljon niin kuin kiitotien yli. Yläpuolellahan ne nyt tosin on, kun ne kuuluukin olla, mutta mä en ole tosiaan kertaakaan tällä koneella koittanut laskeutua, vaan ainoastaan koittanut tällä lähteä lentoon. Ja tää on aika mielettömän kone. Mutta eipä siinä mitään. Mitäs me tehtäis ensimmäisenä? Ensimmäisenä tsiikataan, pannaan flapsit sieltä parempaan nousuasentoon. Sitten speed breakit on offilla. Parking breakki offilla, ei muuta kuin hanaa. Tää varmaan laittaa noin, sitten breikin pois ja kokeillaan saada kone taivaalle. Toivottavasti onnistutaan siinä hommassa. Vähän sillä jännittää. Lähteekö tämä kottero lentohon? No niin, nyt saisi ruveta nosteleen. Lähtee. Aha. Sieltä vähän meinaa. Okei.
Joo joo. Vasa Tower Tenho, 225 frequency change. On tää kyllä mielettömän kokoinen kone, jumaliste, tää on iso. Huhhuh. Mikähän asti? Mahtavaa, kun taas ATC on kadonnut ihan täysin ruudusta. En tiedä yhtään mihinkä asti mun pitäisi mennä. Tässä on tämmönen suuri ongelma tässä koneessa. Tää tekee heti niinku nosedive. Tätä pitää koko aika ajaa. Siis tätä ei niinku pysty olla ajamatta. Tää tekee koko aika niinku omiaansa. Sekä sitten tässä on sellainen tympeä juttu, että kun tämä saa johonkin vauhtiin, niin tätä ei tahdo saada niin kuin millään hidastettua enää. Niin kuin esimerkiksi nyt on... Mennään periaatteessa koko aika ylinopeutta. Vaikka mä laitan speedbreakit päälle, vaikka mulla on flapsit päällä, niin... Tätä ei vaan yksinkertaisesti saa hidastumaan. Muuta kuin nostamalla. Tällä laskeutuminen on suorastaan niin kuin mahdottomuus. Mun pitäis tohon niinku päästä. Mulla on 300 vauhtia. Mitä luulette? Tuleeko onnistumaan? En mä voi tämmöisellä vauhdilla laskeutua tuohon. Ei mitään toivottakaan. Vauhtia pitäisi olla helvetisti vähemmän. Ei niinku vaan... Mihin asti sun flapsit on noin. Nyt on flapsit laitettu täysille. Mä joudun tekemään nyt sillä lailla, että mä joudun kiertämään tämän kentän tavallaansa. Ja kokeilla saada tuota nopeutta vähän pienemmälle. Flapsien takia täällä nyt vähän meinaa nakuttaa ylinopeutta, mutta mulla on paljon vaihtoehtoja. Okei. Okay. Sitten pitäisi kuitenkin saada laskettua johonkin tuonne 140. Joo, mä tiedän, se on tuolla suoraan takana päin. Nyt voi tulla aika... Joudutaan vähän lisäämään kaasua. Mähän en siis lentänyt tätä matkaa, vaan mä otin vain sieltä... Nyt kyllä ehkä vähän turhankin... Missä se kenttä on? Tää on niin vitun iso kone, jotta... Miks sä höpötät, että landing gear? Landing gear pitäisi olla kaiken järjen mukaan alhaalla. Landing gear on ainakin täältä niin... Okei, nyt ne ainakin on alhaalla. Okei, nyt pitää varovasti terveä stoolaamaan. Okei, nyt se lopetti landing gearin höpöttämisen. Vittu, mua jännittää. Aika hyvin on saatu se siihen. Wow. Täällä on vähän meinaa tuuli ottaa nyt koneeseen. Nyt pitäis saada jo laskeuduttua. Yllä se siihen meni, jumalauta. Seinäjoen kentälle.
Mä tuli hullusti tämä laskeutuminen suoritettua, koska mä pystyn laskeutua toisesta suunnasta, mutta tota niin. Ei se mitään haittaa. Se onnistui kuitenkin. Huhhuhhuhhuh. Tämä ei käänny! Tää on kyllä ihan helvetin iso tää kone. Mä en tiedä, mihinkä mä tällä ajaisin parkkiin. Ai että, Seinäjoelle päästiin. Siis tää oli oikeesti aika hieno. Vaikka se, katokaa vittu mikä kokoinen tää kone on! Ja tää on niinku hullun tuntunen laskeutua siinä mielessä, että noi renkaat tuossa keskellä. Ne on jotenkin semmonen, sitten täällä niinku tavallaansa, kun on lentänyt paljon niinku noita, ihan noita niinku tavallaan kaupallisilla lentokoneilla, niin täällä ollaan jotenkin niin korkealla täällä koneessa, joten sen tavallaansa tämän hahmottaminen on hyvin vaikeeta. Mutta seuraavana kohteena Kauhajoki. Ja me rakennetaan tää Kauhajoki sillä lailla, että me lähdetään Seinäjoelta. Mun tekis mieli toisaalta ostaa tämä niin kun, vai pitääks kirjoittaa Seinäjoki? Mitä? Mikäs tuo... Oliko se EFSI? Oliko se Seinäjoki? Niin. EFS... Hei, tuolla... Miksi se kumitti pois? EFSI, Seinäjoki, joo. Ja sitten pannaan tonne... Kauhajoki, EFKJ. Elikkä nyt ruvetaan puhumaan jo semmoisesta persereijän kokoisesta lentokentästä. Siis tämähän on todella pieni. Niin me lähdetään Seinäjoelta ja siitä lennetään Kauhajoelle ja laskeudutaan sinne sikäli mikäli päästään. Aika hyvin me saatiin toi kone pysähtymään tosi pienellä matkalla. Ihan kauheasti ei kiitotietä mennyt. Jotta tää voi olla mahdollinen saada laskeutumaan myöskin tonne Kauhajoelle, mutta sitä Kalajokea mä kyllä pelkään, koska se on niin pieni se kenttä, että mä en tiedä oikein, että mahtuuko sinne puitten väliin edes toi siipiväli, mikä tässä koneessa on. Okei, welcome to Seinäjoki. Flapsit täysillä. Täällä on, ihmeellisesti menee tää, että se on keskitetty aina johonkin tuonne, mihinkä sattuu toi homma. Kaasu täysille. Ei speed break, kun parkin breikki pois. Ja sit lähetään. Lähetään nousemaan. Jaksaako tää, pääseekö tää nousemaan edes tässä Seinäjoella? En tiiä. Pääsee helposti. Tunnu missä. Helposti nousee. Oo se katokaa. Opla. Rupia stoolaamaan vielä. Ei käy kuinka. Saadaan vähän vauhtia tähän. Noniin. No tosta ulkokuvakulmasta jotenkin niin hullun tutusta toi lentäminen, että en mä ainakaan osaa sitä niinku yhtään. Nyt me voitais saada tämä periaatteessa käännettyä tuonne.
vittu tää on iso tää kone. Oh my god! Nyt on pakko ottaa sisäkuvakulma. Elikkä se on... Missä se on se kenttä? Se on tuolla. Okei, me päästään sinne nyt. Nyt mä saan tän käännettyä. Okei, renkaat alhaalla. Mikä sanoit olevas? Pitäis saada laskettua vielä aika paljonkin tätä konetta. Oh shit, nyt jännittää. Nyt heittelehtii pahasti. Miksi landing-gearit on yhtäkkiä... Fuck. Ei! Siihen putos. Ihan hullu mutka kyllä tulee tehtyä nyt. Ei tonne voi vittu päästä. No en tiiäkään, saatana. Kiarit alas. Nyt on jännä. Tullaan kyllä ihan päin persettä tähän nyt. Joo, landing gearit on alhaalla. Nyt on haastetta. Vittu tää kenttä on pieni. Älä käännä sitä noin. Älä, vittu täällä tuulee vielä aika hyväisesti. Okei, nyt tää pitää saada niinku oikeesti laskeutumaan tähän. Tää vetää vähän kyllä nosedivella nyt. Ei niinku oo muuta vaihtoehtoa. Oh, pysäry! Ei reverse trusti toimi! Jeesus! Pannaan gearit alas. Yritetään saada pudotettua nopeutta mahdollisimman paljon. Laskettua niin kuin konetta alaspäin. Ja nostetaan renkaat vielä ylös, koska jotenkin tuntuu, että ne ei niin kuin välillä toimi. Okei, nyt mä uskon, että vittu, me ollaan pikkusen tosta kiitotieltä sivussa nyt. Että mä saan sitä tuolla perällä ohjattua. Peräsimellä ohjattua niin kuin oikeaan suuntaan. Nyt on niin kuin hyvä kohdistus tuohon kentälle. Yes. Onnistuuko tällä kertaa? Please, come on. Ja sitten reverse trusti täysille. Pysähdy. Ai saatana, kun menee pitkälle. Voi pojat, se tehtiin. Kauhajoilla ollaan. Ai helvetti. Tervetuloa Lamimman lentokentälle. Taksikatu tässä, niin tää on aika tämmönen pieni, jotta mä veikkaan, että me ei lähetä tällä taksaamaan ollenkaan. Mutta jos miettii sitä ihan oikeesti, niinku... Siis... Mä sain ton reverse trustin toimimaan, koska... Mä yritin tätä varmaan 30 kertaa, ja siis... Siis... Ilman reverse trustia, niin... Ei puhettakaan, siis... Mä sain niinku parhaimmillaan sillä lailla ilman reverse trustia, että se meni...
just tohon niinku tähän metsäreunaan mä sain sen pysähtymään, mutta ilmeisesti sitten siivet osu näihin puihin, niin se meni siinä sitten, mutta on se siinä. Ai vittu, sitten Kalajoki. Ja tehdään Kalajoen lento sillä lailla, että pannaan Oulu. EF Oulu. Lähdetään Oulusta liikenteeseen ja sitten mennään se Kalajoki. Tuolla se olikin mulla valittuna sieltä. Siis tää Kalajoki tulee, tää on niinku ihan siis, tää on hiekkatie. Tää ei ole mikään lentokenttä, vaan se on hiekkatie. Niin sinne lähdetään kokeilemaan, mitenkä tota sieltä päästään. Tai sinne päästään laskeutumaan. Mä veikkaan, että tää tulee viemään toisen 2-tuntisen, kun mä yritän sinne. Yes. Kuinkas tämä lähtee Oulusta liikenteeseen? Vähän siinä jännittää. Ei, se ihan hyvin lähtee. En usko olevan ongelma. Jos se kerta Seinäjoltakin lähtee, niin lähtee se Oulustakin. Oulussa nyt on varmaan suurempi kenttä kuin Seinäjolta. Itse asiassa tämä näyttää aika pieneltä. En ole koskaan käynyt. Mutta joo, tämähän nousee täältä hyvin. Ei ongelmia. Ei minkäänmoista ongelmaa. Joo. Hulu Tower 10 225 frequency change. No ne. Oulusta on päästy ja seuraavaksi kohde Kalajoki. Ai helvetti. Se voi tulla olemaan aika hauskaa. Mä pelkään Kalajokea yli kaiken. Se tulee olemaan jotenkin niin. En tiedä minkä voiden tulee olemaan. Mutta lähdetään Kalajoelle. Jos silmäni oikein näkevät, niin se on tuo saatana hietatie tuossa suoraan edessä. Ei, tää ei tuu päätymään hyvin. Mitähän tapahtuu, jos mä täällä ilmassa hidastan tätä reverse-trustilla? Tulee kaikas käymään ihan hullusti. Jumalauta. Vauhtia on niinku 300. Eihän tonne voi päästä. Saa unohtaa niinku ihan saman tien. Kalajoen särkät. Siis toi, nyt ollaan laskeutumassa jonnekin sellaiselle paikalle, että ei ole mitään järkeä tämmöisellä koneella edes yrittää. Ei vittu. Mä nimittäin siitä mainotin tän Kalajoen, koska mä muistan, että joskus Flight Simulator X:ssä joku käski laskeutumaan Kalajoelle ja se oli oikeesti semmonen hietatiepätkä, eikä sinne saanut siis, en minä ainakaan konetta sinne silloin saanut. Niin vähän epäilen, että en saa nytkään. Mutta toivos on hyvä elää, sanoo Lapamato. Ja kokeillaan, jos saadaan se pelaamaan. En tiedä. Uskaltaisiko lähteä kääntämään? Se on vähän siinä ja siinä. Altitude näyttää hyvälle. Nopeus ei.
parasta on justiin se, että kun... ei näe sitä kiitotietä, niin nyt sen näkee. Okei, gearit alhaalle. Joo, meillä on landing gearit. Vittu, minkämoinen koukkaus mun pitää tehdä, jos en mä lennä yhtään kiitotien yli. Tässä ei tuu hyvin käymään. Tää on niinku oikeastaan vielä pienempi kuin tuo Kauhajoki. Vai tuntuuko musta vain siltä? Ohoho, älä. Ai, se osui johonkin. Lasketaan kiarit alas, yritetään saada korkeutta pois. Vauhtia olisi hyvä saada pois, mutta nyt näyttää kyllä, että vauhtia on ihan liikaa. Taitaa jäädä särkille laskeutuminen haaveiksi tästä suoraan lennosta. Joo, mä tiedän, että landing gearit on alhaalla. Mä en tiedä, noi landing gearit niinku tuntuu pukaavan tässä välillä tässä koneessa. Okei, mutta vauhti saatiin hyväksi. Vielä kun saatais vähän vielä vauhtia pois. Kyllä sitä saadaan. Oh my god, vittu mua jännittää. Ja reverse päälle. Tänne ei muuten pysähdytä. Lasken nopeutta. Oi vittu. Vähän menee yli. Tää Kalajoki olikin helppo. Ha. Kalajoella olikin helppo laskeutua oikeesti. Siis... ei se nyt ihan kiitotiellä mennyt, mutta tota niin... Niin, tää Kalajoki olikin iso paikka verrattuna Kauhajokehen. Jännää. Mä aina luulen, että on vähän tämmönen syrjäkylä. Mutta tota niin. Kiitoksia tästä. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa Flight Simulatoria järkyttävällä Antonov-koneella. Ja... Tää oli itse asiassa ihan hauskaa hommaa. Mutta seuraavaan kertaan ja seuraavaan haasteeseen. Meikäläinen kiittää kuittaa. Moi moi!